Oi, YouTube. Jampsku96 täällä. Mulla on pelattu tätä vähän. En oo jaksanut pelaa oikeesti mitään muuta. Sori, jos se teit haittaa. Mulla on päästy vähän täällä tämmöstä. Ei vedetä näitä. Mitä suut? Jee. Tää ei pitää saada. Voi. Me tullaan ostamaan nyt varmaan jonkin verran. Tää on aika helppo nykyään meille tää peli. Hito hyviä ollaan mun mielestä. Sori. Voi vitsi. Ei tullut boostia edes niin. No vedetään tätä nyt. Sori, että en oo tehnyt videoja aikaisemmin. Ei ollut aikaa. On ollut vähän menoa täällä. Muistakaa yksi homma. Älkää ikinä kiusa. Se on niinku tyhmintä, mitä mä ikinä tiedän. Oho. Jees. Voitettiin. 705. Kiva. En tiedä mitä nyt vedettäis. Mut siis laittakaa kommentteihin, jos te haluatte noita jotain pelejä. Et mä oon valmis tekemään pelejä. Mä voin pelaa vaikka sit mitäs? Se laitetaan Ei. Katsotaan. En tiedä vielä. Mitä me tehdään. Yritetään mahdollisimman paljon vetää näitä pelejä. Tästä ei tule niin pitkää kuin siitä viime videosta. Koska en mä niin kauan tekee videoita. Kiitos. Ihan just tulee 15 tilaa täyteen. Tuu vetää varmaan ton habanero haasteen. Uskoisin. Terätkää Arnoster Gaming. Sitten, että se on hyvä tappa. Mun mielestä ainakin. Tullaan käyttää nää noin varmaan tuolta. Että tulee samanlainen kuin muista videoista. Itse se on nopea oikeesti. Otetaan toi kiinni. Ei me saada sitä. Päästiin jaloitteen vielä. Mut kiva ois, jos satais se 15 tilaa ja ainakin nyt täyteen. Voin tehdä haasteitako jossain. Joskus huomenna tullaan tekemään varmaan se 10 tilan spesiaali. Mä oon miettinyt tehdä Dudesonit challenge. Ohjeet. Niitä ei vielä tuu. Ne kerrotaan sitten vasta videolla. Huomenna tulee se 10 tilaajan spessu.
Joo. Yritetään saada se 10 tilaajaa. Eikö se 15 tilaajaa täyteen? Mä olisin ihan liekissä sitten. Voisin vetää vähän enemmän. Tullaan vetää tätä sijasta aika pitkään, ainakin yli 10 sarjaosa. Koska tää on ollut aika semmonen suosittu sarja. Tällä on saanut näyttökertoja. Mä oon saanut täällä kaikenlaista. Ja pilkkaa myös Jaska yhteen Dralumi. Ja niin. Että nekin on ihan hyviä. Ne on hyviä semmosia myös niitä tubettajia. Muistakaa tämä. Mä voin laittaa ton intron tässä videossa sit. Johtaminen. Aika kovaa. Noin oli. Lähellä. Mut. Yritetään vielä tää. Nyt laitan pausselle. Mitä mä sekoon oikeesti? Vedetään nyt tästä. Viimeinen vatsi. Mä en tule tähän introon, koska mä saan just uuden intron. Kiittäkää Armster Gamea siitä, että se teki mulle intron. Ja tykätkää, kummatkaa, mitä pelejä haluatte. Tää on niinku viimeinen. Mitä tehdään tässä videossa? Voi. Moikka moi.